Kiitoksia. Netta, luotatko sä tätiin sen verran, että sä saat kahvia ja suklaapirkää maksaa ihan varmaan? Kyllä. Kiva. Mä unoin, mun piti tuoda nyt, mutta tuo Siru Metsä tuo. Enhän mä mitään. Ai, että nää on ihana iso. Rakastan. Kiitos. Tässä on kahvia. Joo, mulla on. Tämähän on kokonaan nykypitäisi tässä. On ja on tällä paljon pisempi kuono ja isommat kuonot. Ei tää kauhean kaunis ole. No mun mielestä se on ihan kaunis kyllä, mutta tietysti ei, mutta siis niinku border terrieriksi ei ole mitenkään hurjan kaunis. Se on tullut sitten ihan pienenä kuitenkin sieltä Englannista. Kyllä. Onko sillä ollut koskaan mitään ongelmia ihmisten kanssa? No ei. Jollei lasketa sitä, niin että se voi olla hieman yli innokas. Mutta niin. Puolustaako tää reviiriä? No ei varmaan. Ja luottaa tohon sitten pikkuveljeen, että sä hoidat kaikki. Sitten jos se on niin kuin kaverina, niin sitten tää toimii yksin. Selvä. Mikäs tän kutsuma nimi on? Elmo. Elmo sältä. Terve Elmo. Onko se mukaan rumaa? Hän purasin sitä kun nilkasta jonain päivänä. Ota se pehmeä. Me aloitetaan, meidän virallisesti pitää aloittaa kepillä ja sitten kokeilemme vasta pehmeät, jos ei keppi ole kiva. Elmo, leikittäisikö me vähän? Leikkiikö Elmo ylipäätään? Tykkääkö se? Mun kanssa leikkii, mä en ole vierain tai... Eikö sä leikki sun kauppakaan? Kohta se nostaa. Sä oot siinä paikalla. Elmo. Ja vähän nyt leikitetään ja... Kysy häneltä. Mukaan nyt väännetään. Ei evännän. Ei, sä sinne vielä kuule. Aloitetaan pehmeällä, kun ei se leiki kepillä. Kurja peto. Lisää. Tosi jos mä saan leikkiä sen mun kanssa. Menee tulee oma rauhan. Ja sitten Säilytään. No meillä se kestää. Ollaan nyt. Mä ymmärrän, että on oudollisuus. Hirveää vetoa sisään. Se pyörii hyvin suussa. Mitäs mun kumon nyt? Se on jotenkin huvittavaa, kun sä oot nyt tosissaan. Ei uskalla mitään. Etteikö sun ota keppi pois sisältä olla Kiitos. Mjöjä ja puun välillä. ja heitä. Oota mä mietin.